On 4:30 aamulla. Mä oon nyt himas menossa nukkumaan. Kävin tuossa kattoa Maaveterniin Vilhelmissä, Mikkelissä. Ja oli tosi hyvä, niin kuin aina. Nyt hyvää yötä tällä erää. Tässä lähtee. Ostereita kuumaan iltaan. Kaikki muidot Mikkelissä. Joka pistä huolella mistään. Missä hän on? Varmuudella vieläkin luotetaan. Vilhelmin takkarilla täällä näin. Arvatkaa ketä on vieressä. Täällä on Movetron. Tadaa! Heissan! Moro. Moro moro. Teillä on 30 juhlavuosi ensi vuonna edessä. Ei mitkä oo laskenut fiilikset? väärin. Älä puhu 15. paskaa. Niin kertaa 2. Ai niin. Mitkä fiilikset? Kukaan ei tule ikään 27 vuotta vanhemmaksi. Ei, ajattelin, me ollaan jo ylitetty se. Et Selvittiin. keikka ohi tälläkin kertaa tällä ja mikä tässä? Ritari S. No entäs, mitä on jäänyt tästä vuodesta käteen? Vuosi 23. Montako keikkaa on jäänyt käteen? On niitä vähän taas yli 60. Niin just, vasta 60. Mut niitä on vielä edessäkin onneksi tänä vuonna tässä. Ja on jäänyt paljon ihania ihmisiä käteen ja ihania keikkapaikkoja. Samoja paikkoja, mitä ollaan koluttu jo vuosikausia, mutta sitten on paljon uusia kivoja paikkoja. Ja ihania kohtaamisia ja kiva nähdä suakin. Kuin myös. No, ensi vuosi. Mitä tuo on Movetronilla? Kerro, mitä meille on tulossa. Sieltä tulee varmaan uusia biisiä, siellä tulee vähän sellaista yllätyksellistä formaattia, mitä ei ole ikään ennemmin tullut, eikä tule varmaan ikään enää tämän jälkeen tulee. Mut siitä sitten tuonnempana. Jotain salaisuuksia pitää olla. No niin, se on just näin. No niin, nähdäänkö me ensi vuonnakin? No hei, come on, todellakin nähdään. Mitä sä sanoit äsken, että se on tullut joku vähän yli 10 keikkaa? No varmaan ei pysty enää 2 käden sormilla laskemaan. Niin, Siitä se lähtee. Et ehkä sen ensi vuonna joku 1 tai 2 tai 3 sopii. 4, 5, 6. No, sovitaan sitten näin. Mutta ensi vuoteen. Ja hei, cheers!